Jees, tervehdys kaikille omasta puolestani. Tosiaan dogmatiikan dosentti Nisula kysyi joskus, että tulenko, ja ainahan Turussa kiva on käydä. Olen tänään 3 tuntia luennoinut Nikean uskon tunnustuksesta tuolla meidän Helsingin päädyssä, ja nyt niistä samoista materiaaleista niin kuin vähän koostin tähän tämmöisen pienemmän kokonaisuuden keskittyen nyt erityisesti uskonnolliseen kieleen, joka nyt on tämmöinen vähän tekninen termi, että mitä se tarkoittaa, mutta se tulee tässä kyllä niin kuin selville myöhemmin. Eli kun puhutaan nyt Nikajan konsiilista tai oikeastaan mistä tahansa näistä myöhemmistä merkittävistä konsiileista, niin siellä näiden konsiilien taustalla on tällaisia, mitä mä kutsun niin perusaksioomiksi, eli tämmöiseksi, jotka niin kuin ohjaa kirkkoisien ajattelua, eli ne on tämmöisiä niin kuin ajattelun lähtökohtia, ja sellaisia, jotka niin kuin, joita vasten niitä erilaisia ratkaisuja, mitä sitten eri teologit eri aikoina sitten niin kuin esittää, niin verrataan suhteessa näihin. Ja tässä nyt moderni kirkkoisä Kallistos Vaare, ortodoksi teologi, useita kertoja Suomessakin vierailut, ja hänen teoksiakin on suomeksi käännetty, niin muotoilee tämän tämmöisen niin kuin perustavan patristisen aksiooman näin, että ensinnäkin yksin Jumala voi pelastaa meidät, profeetta tai vanhurskauden opettaja ei voi olla maailman vapahtaja, niinpä jos Kristus on meidän pelastajamme, hänen täytyy olla täysin ja kokonaan Jumala. Toisekseen pelastuksen täytyy saavuttaa inhimillinen hätä. Ainoastaan jos Kristus on täysin ja kokonaan ihminen, voivat ihmiset olla osallisia siitä, mitä hän on hyväksemme tehnyt. Se, mitä Kallistos tässä sanoo, on sellaista, mitä monet kirkkoiset, Athanasius ja niin kuin monet nämä niin sanotut kappadykilaiset isät sitten usein toistaa tämän saman ajatuksen. Ensimmäinen tällainen muotoilu taitaa olla muistaakseni Ireneukselta peräisin. Ja tämä tämmöiseksi niin kuin lähtökohdaksi, kun mietitään sitä, että no miten sitten tästä niin kuin Jumalasta, joka on yhtä aikaa niin kuin Jumala ja ihminen, niin voidaan sitten puhua. Tämän hyppään yli ja menen suoraan nyt tähän henkilöön, jonka jo mainitsinkin, eli Areiokseen. Ja mä Timolta kysyin, että onko näissä luennoissa käsitelty Areiosta jo perusteellisesti, mutta ilmeisesti ei, vaikka hänen on niin kuin mainittu, niin katsotaan vähän tarkemmin, että mitä tämä Areios, joka yleensä mainitaan tämmöisenä varhaisen kirkon arkkihereetikkona, eli niin kuin kaikista heretikoista ehkä niin kuin pahimpana, niin mitä hän oikein sitten ajatteli. Ja tänään kun mä luennoin tästä, niin eräs opiskelija esitti kysymyksen, että vähän niin kuin hämmästyneen, että kuinka me tiedetään Areioksesta niin kuin näin paljon. Että eikö niin kuin heretikot, eikö ne niin kuin lakaistu niin kuin maton alle ja vaiennettu ja niin kuin hävitetty sieltä historiasta. Että hän niin kuin hämmästeli sitä, että näitä Areioksen tekstejä on säilynyt ja se pystytään aika hyvin konstruoimaan sitten, mitä Areiossa sitten myöhemmät areiolaiset sitten niin kuin opetti. Tämä on niin kuin tämmöinen erikoinen ajatus, että nämä niin kuin harhaopettajat, vaikka heitä niin kuin vastustetaan, niin se, että eihän heitä voida niin kuin vastustaa, ellei heidän sitä ajattelua jotenkin avata ja selitetä, että mikä siinä menee pieleen. Niin se ei niin kuin missään tapauksessa ole tämmöistä niin kuin maton alle lakaisua, vaan ehkä päinvastoin, että monet heretikkojen tekstit on säilyneet nimenomaan siitä syystä, että niitä on vastustettu ja niistä on keskusteltu. Ja jos niihin ei olisi kiinnitetty mitään huomiota, niin kukaan ei niin kuin olisi koskaan kuullutkaan Areioksesta. No, tämä Areios oli siis kristitty askeetti, ensin diakoni, sitten myöhemmin myös presbyteeri, joka ajautui sitten täällä Aleksandrian kaupungissa kiistaan tämän piispa Aleksanderin kanssa. Ja tämä Areioksen tämmöinen keskeinen väite, jos niin kuin areolaisuuden voi niin kuin
tiivistää yhteen lauseeseen, niin on tämmöinen väite kuin, että oli aika, jolloin poikaa ei ollut. Eli poika on suhteessa isään jollakin tavalla alempi. Ja mikä tässä lauseessa nyt sitten niin kuin oli niin ongelmallista, niin sitä katsotaan kohta. Mutta Areios ekskommunikoitiin vuonna 320, mutta sitten hän sai tämmöisen kunnianpalautuksen vuonna 335 Tyran konsilissa, mutta hän ei ehtinyt tästä sitten kauan nauttia. Hän kuoli erittäin ankaraan ripuliin julkisessa vessassa vuonna 336. Tätä pidettiin sitten tietenkin sitten kirkollisessa propagandassa merkkinä siitä, että mikä Areios oikein oli miehiään, eli jos henkilö kuoli erittäin epämiellyttävällä tavalla, niin sitä ajateltiin, että se kertoo tästä ihmisestä jotain enemmänkin kuin nyt vain tästä tapauksesta. Mutta Areios oli tällainen aika kiistelty hahmo, ja se, että hän siis oli kristitty, mutta se hänen niin kuin teoriaansa nyt kolminaisuudesta oli sellainen, joka aiheutti sitten pientä värinää siellä 300-luvulla. Ja hän opetti näin, että Jumala ja Logos, eli Logos viittaa nyt siis poikaan, kolminaisuuden toiseen persoonaan, että he on yhtä tahdon, mutta ei olemuksen suhteen. Eli että he on eri olemusta, mutta he ovat yhteneväisiä niin kuin siinä, mitä he tahtovat. Mutta pelkästään tämä niin kuin tekee nytten sitten eron sen niin kuin välillä, mitä sitten nämä nikealaiset, joka itse asiassa, no sekä nikealaiset että arialaiset on vähän niin kuin hankala termi, puhutaan aika pitkästä ajanjaksosta, siellä on monia eri opettajia, jotka opettaa vähän niin kuin erilaisia asioita, ja se, että mitä sitten nämä Nikean uskontunnustukseen pitäytyneet teologit sitten todellisuudessa opetti ja ajatteli, niin se on vähän niin kuin oma juttunsa. Mutta niin kuin Areios niin kuin pyrki seuraamaan tämmöistä niin kuin yleistä teologista puhetapaa. Esimerkiksi hän lainasi Origeneen muotoilua ja puhui niin kuin kolmesta niin kuin hypostaasista, eli tavallaan kolmesta persoonasta. Mutta hänen ajattelunsa vaikutti hyvin paljon tämmöinen platonistinen filosofia, jossa lähdettiin siitä, että kun puhutaan Jumalasta, niin puhutaan jostakin sellaisesta, joka on tällainen absoluuttinen toiseus koko luotua järjestystä vastapäätä, joka on muuttumaton, ajaton ja äänien lausumaton. Ja tästä käytettiin myös tämmöistä kreikan kielestä termiä kuin apeiron, ja tämä oli niin kuin kreikkalaisen filosofian ajatus. Ja tämä oli sen ajan tämmöinen niin sanottu tieteellinen maailmankuva, eli se oli sen ajan parasta filosofiaa ja parasta tiedettä. Ja kirkko joutui sitten asemoimaan itseään suhteessa tähän niin kuin platonistiseen ajatteluun. Ja nyt tämä näkyy nyt tässä Areioksen ajattelussa, että hän halusi saada koplattua, niin kuin tehtyä niin kuin tästä niin kuin kristillisen teologiasta niin kuin ajanmukaista. Eli semmoista, mikä sopii hyvin yhteen sen ajan filosofian kanssa. Ja nyt se, että mitä kaikkea sitten tämän Areioksen opetuksen taustalla oli, niin tästä voitte arvata, on niin kuin monenlaista keskustelua ja analyysiä, että oliko se, että hän oli vaan niin tämän kreikkalaisen filosofian innoittama, vai oliko siellä sitten esimerkiksi niin kuin tietty tapa lukea Raamattua. Ja tähän on kiinnitetty myös kiinnostavasti huomiota, että tämmöinen niin kuin areiolaisten harjoittama eksegeesi, Raamatun tulkinta, niin se oli niin kuin lähtökohdiltaan pikkusen erilaista kuin sitten näillä niin kuin esimerkiksi vaikka Atanasiuksella. No, siis Areios kaikesta huolimatta hän niin kuin miesi itsensä kristityksi, eli hän nimenomaan ajatteli, että ei hän ole mikään niin kuin platonisti, koska platonistit, tämä platonistinen Jumala ei ollut persoona. Tämä persona ei niin kuin ilmoita itseään, se ei ole niin kuin kiinnostunut siitä, mitä maailmassa tapahtuu, ei se erityisesti toimi pelastaakseen ihmisiä, toisin kuin sitten tämä niin kuin juutalaisen teismin mukainen opetus Jahvesta.
mutta näissä molemmissa traditioissa sekä juutalaisuudessa että tässä kreikkalaisessa filosofiassa niin kun pitäydyttiin kyllä ajatukseen Jumalan ykseydestä, että Jumala on olemassa ja Jumala on yksi. Mutta sitten tämmöinen aika niin kuin vaikeasti ehkä niin kuin käsitettävä juttu, mikä tässä tämän kaiken taustalla, se koko tämän Nikeaa koskevan kiistan taustalla oli tällainen, niin kuin mä sanoin, että tämä on niin kuin kausaalisuhteiden ja ajan filosofia koskeva kysymys. Eli se, mikä erotti Areiosta ja sitten nikealaisia, oli erittäin detaljoitu niin kuin metafyysinen yksityiskohta, joka liittyy juuri tällaisiin termeihin kuin syntyminen ja luominen. Ja Areios ajatteli näin, että syntyminen ja luominen on samanlaisia akteja. Kun jotain syntyy, kun jotain luodaan, niin on jotakin, joka on olemassa ensin, ja sitten on jotakin, joka on olemassa sen jälkeen. Ja aina se, mikä on olemassa sen jälkeen, on tämmöisellä olevaisen portailla aina niin kuin yhtä askelmaa alempana. Ja niin kuin Areios sanoo, että niin, ulkomuistista siteeraan jotenkin näin, että niin kuin isä on niin kuin kaikkein ylin, sitten niin kuin seuraavana tulee poika ja kolmantena tulee pyhä henki. Eli ne niin kuin, ikään kuin portaita astutaan alaspäin, niin sieltä sitten niin kuin löytyy nämä muut kolminaisuuden persoonat. Ja nyt Athanasios ja sitten nämä nikealaiset taas ajattelevat, että ei, että on eri asia puhua syntymisestä ja luomisesta. Eli kun jokin syntyy, niin silloin se synnyttäjän olemus siirtyy siihen, joka syntyy. Kun taas luomisessa niin kun samanlaista tätä olemuksen siirtymistä ei tapahdu. Ja sitten, jos haluatte keskustella tästä ajan filosofiasta, niin Timolta voi kysyä sitten niistä lisää. Eli miten tämä niin kun ajallinen ero voidaan sitten oikein ymmärtää. Mutta tästä niin kuin Areioksen mallista seuraa sitten tämmöisiä vähän niin kuin erikoisia johtopäätöksiä, että poika on muutoksen alainen, eli hän on tällainen, kutsutaan passibiliteetti, eli hän kykenee muuttumaan, hän kykenee kärsimään. Toisin kuin isä. Eli isä ei koskaan muutu, mutta poika muuttuu. Mutta samaan aikaan Areios voi kyllä sanoa, että poika on tietyssä mielessä jumalallinen, mutta hän on silti luotu, koska hän on syntynyt isästä. Ja se, että minkä takia tämä syntyminen ei Areioksen mukaan nyt ole erotettavissa, nyt vaikka luomisesta on niin kuin eksegeettinen perustelu, eli hän kaivaa sitten Raamatusta tekstejä, jossa sanotaan, että no tässäkin käytetään tätä samaa sanaa, eikä tässä ole kyse mistään niin kuin erityisestä niin kuin jumalallisesta toiminnasta. Eli hän pyrkii tarjoamaan sitten niin kuin raamattuperusteita myös sille niin kuin omalle näkemykselle. No, nyt sitten päästään tähän niin kuin kysymyksen tästä niin kuin teologisen kielen luonteesta, tai puhutaan teologisesta epistemologiasta tai tietoteoriasta. Eli miten me voidaan tietää asioita. No, nyt Areios sanoo sitten kumminkin näin, että Jumala on pojalle ääneen lausumaton, sillä Jumala on mitä on vain itselleen, ja tämä ei ole sanon ilmaistavissa. Eli nyt, koska se Jumala kumminkin on nyt tämän kreikkalaisen apeironin kaltainen, niin se Jumala on kaikkea tätä luotua järjestystä vastapäätä, niin tästä sitten seuraa se, että niin kuin Jumalasta ei voi sanoa oikeastaan mitään. Ja Areiosken itse sanoo näin, että poika ei tunne isää. Ja jopa näin, että poika ei tunne itseään. Eli tähän sitten Athanasios sanoo suoraan, että tämä on hulluutta. Eli nyt tässä niin kuin Areios väittää jotakin, joka niin kuin kaataa tämän koko systeemin. Eli tämä niin kuin aika pieni ajan ja kausaliteetin filosofinen niksauskohta nyt Athanasioksen mukaan kaataa koko niin kuin kristillisen teologian. Ja nyt tässä mainitsin, että siellä oli näitä muita ariolaisia teologeja, että siellä oli Asterius, Eusebius, kesarialainen, ja
siellä oli eunomius myös sitten, mutta heistä nyt riittää tässä vaiheessa, että mainitaan vaan, että tämä ariolaisuus oli tämmöinen pitkä liike, ja sitten vaikka kun Athanasios, sitten kirkkoisä, niin kun alkaa reagoimaan tähän ariolaisen liikkeeseen, niin hän ei edes varhaisteoksessa mainitse areiosta edes nimeltä. Eli hän reagoi suoraan sitten näiden myöhempien ariolaisten teksteihin. No, tämä on sitten tietenkin nyt se Nikean Konstantinopolin uskontunnus, joka on kaikille tuttu, jossa nyt täältä löytyy tämä määritelmä, eli syntynyt, ei luotu. Eli se on juuri nyt se niin kuin kipupiste suhteessa tähän areiokseen. Ja sitten tämä ilmaisu samaa olemusta, eli kreikaksi homoousios. Ja näillä kahdella lauseella vedetään sitten tämä pesäero tähän areioksen oppiin. No, nyt mainitsen Athanasiuksesta sen, ja käytän niin esimerkkiä tässä, että miten lähellä kristillistä tätä niin kuin konsiliaarista teologiaa tämä ariolainen opetus oli. Eli kun Athanasios sitten keskustelee niin kuin Eusebiuksen kanssa, niin hän on samaa mieltä siitä, että ihmiskunta on Jumalan kuva, ihmisten korkein päämäärä on Jumalan tunteminen, lankeemus tapahtuu vapaan tahdon seurauksena, Jumalan rakkaus vaatii, että Jumala toimii pelastaakseen ihmiskunnan synninvallasta, poika ilmoittaa isän, Jeesuksen kuolema on sovintouhri, Jeesuksen ylösnousemus on tai uhrin riittävyydestä ja Jeesuksen jumalallisuudesta. Ja tämähän kuulostaa niin kuin se, että jos niin kuin modernin luterilaisen papin saisi niin kuin allekirjoittaa nämä, niin sehän kuulostaa jo lähes niin kuin ihmeelliseltä. Ja nyt se erimielisyys sitten Eusebiuksen kanssa oli se, että yhtäältä aika tämmöinen niin kuin triviaali kysymys siitä, että kuinka paljon Jumalasta voidaan tietää käyttäen niin kuin pelkkää järkeä, eli tämmöinen luonnollisen teologian niin kuin riittävyys. Sitten erilaisia näkemyksiä maallisesta esivallasta ja sitten tämä kysymys siitä, että onko poika samalla tavalla jumalallinen kuin isä. Eli tässä niin kuin näyttää vähän, että jos me ollaan niin kuin 100 kohtaa, jossa me katsotaan, että ollaanko me niin kuin samaa mieltä asioista, niin tässä niin kuin melkein niin kuin päästään reippaasti sinne yli 90 ja sitten siellä alkaa tulla niin kuin muutama kohta, jossa sitten lähdetäänkin eri suuntiin. Mutta Athanasioksen ja kumppaneiden mielestä nyt ne viimeiset askeleet on niin tärkeät siitä syystä, että ne uhkaa kaataa koko sen järjestelmän. Ja miksi niin tapahtuu, niin liittyy juuri nyt tähän siitä, että miten Jumalasta voidaan puhua. Eli vielä toistetaan, eli ariolaisuudessa Jumala on tämä absoluuttinen toiseus ja tämmöinen niin kuin lausumaton perusprinsiippi, jota edes poika ei oikeastaan tunne. Mutta sitten tässä niin kuin kreikkalaisessa ajattelussa kyllä niin kuin ajatellaan näin, että sieltä niin kuin absoluuttisesta toiseudesta niin kuin virtaa ulos, eli emanoituu tämän välttämättömyyden pakosta sitten tämmöisiä niin kuin alemman tason prinsiippejä, eli vaikka ensin niin kuin järki, sitten sielu ja sitten yksilöoliot. Mutta kun se ulosvirtaaminen tapahtuu, niin se on jo itsessään tämmöinen, että sä luotan arvoasteikon siihen niin kuin välillä. No, nyt Athanasios huomaa, että nyt tässä on aika niin kuin hankala pulma, koska jos nyt Areios sanoo, että poika ei tunne isää eikä hän tunne edes itseään, niin mitä tämä välittäjä välittää, jos välittäjä ei tunne tätä absoluuttia eli isää? Eli mistä se poika puhuu? Jos pojan pitäisi ilmoittaa isä ja poika ei tunne isää, niin mitä ihmettä tässä tapahtuu? Eli tämä on se, mihin tämä niin kuin huomio tästä että niin kuin hulluudesta liittyy. Eli tässä on tämmöinen, mitä kutsutaan performatiiviseksi ristiriidaksi. Eli sanotaan jotakin, mutta samaan aikaan kielletään sen mahdollisuus. Eli mitä voidaan välittää absoluutista, josta mitään ei voida edes sanoa? Ja sitten tästä näyttää seuraavan se, että
että poika itsekin näyttää olevan pelastuksen tarpeessa. Koska tämä niin kuin kreikkalaisen ajattelun mukaan se kaikki se, mikä on virrannut ulos täältä ykseydestä, kerran palaa myös siihen ykseyteen, niin poika on kyllä jumalallinen, mutta silti luotu, mutta luoduista ensimmäinen. Eli kaikesta siitä, mikä on olemassa, niin pojalla on tämä primaatti. Mutta pojankin tehtävä on oikeastaan niin kuin palata takaisin sinne isään, josta hän ei oikeastaan tiedä yhtään mitään. Niin tämä on nyt se, niin kuin se kipupiste, mihin Athanasios kiinnittää huomionsa, ja minkä takia tämä uhkaa kaataa tämän koko järjestelmän. No sen sijaan Athanasios sanoo, että logos, eli poika, on sama olemusta isän kanssa, ja sen takia hän voi ilmoittaa isän. Ja hän jopa sanoo näin, että ariolaisessa mallissa tosiasiallisesti ei tapahdu lainkaan ilmoitusta. Eli se on pelkkää mytologiaa, tämmöistä satuilua, jossa näytetään puhuvan asioista, mutta samalla kielletään, että niistä asioista ei voida puhua. Niin Athanasios kysyy, että mitä ihmettä te oikein kuvittelette niin kuin tekevän? Ettekö te huomaa, että tässä teidän projektissanne on jotakin niin kuin perustavalla tavalla vialla? Ja tässä kolminaisuusopillisessa mallissa ei tarvita mitään tämmöistä erityisiä niin kuin välikappaleita, niin kuin tässä kreikkalaisessa mallissa. Koska jos pojalla on sama olemus kuin isällä, niin silloin kun poika ilmoittaa itsensä, niin hän ilmoittaa samalla isän, ja poika tuntee isän. Eli tässä nyt tehdään tämmöinen niin kuin aika jyrkkä rajanveto suhteessa tähän niin kuin kreikkalaisen filosofiaan. Eli jos varhainen kirkko olisi halunnut päästä helpolla, niin niiden olisi kannattanut niin kuin olla areiolaisia. Koska areiolaisuus oli hyvin tieteellistä ja hienoa, mutta ja sillä sitten niin kuin pyrittiin myös antaa niin kuin raamatullisia perusteita, mitkä tietenkin niin kuin lähtee siitä, että isän ja pojan välillähän näyttää olevan jonkinlainen ero. Mutta se, että miten se ero määritellään, niin se on juuri se, mihin tämä Nikean konsiili sitten niin kuin keskittyy. No sitten Athanasios jatkaa. Tässä on niin kuin vieläkin niin kuin vakavampia haasteita nimenomaan nyt Jumalaopin kohdalla. Koska nyt näyttää siltä, että Athanasioksen mukaan siis itsensä alentaminen on Jumalan teko ja se kertoo jotakin Jumalasta. Mutta nyt tämä Areioksen Jumalahan ei nimenomaan alenna itseään, vaan se säilyy siellä niin kuin absoluuttisessa toiseudessa. Eli se ei ilmoita itseään, se Jumala ei astu alas, vaan koska se on muuttumaton, se ei voi tehdä sitä. Se ei voi myöskään sen takia ilmoittaa itseään. Sanotaan, että tämä Jumala on ylpeä ja mykkä. Se niin kuin säilyy siellä niin kuin omassa ylhäisyydessään eikä niin kuin tahraa itseään sitten tämän maailman asioiden kanssa. No nyt sitten tällainen moderni patristikko Khaled Anatolios, joka on kirjoittanut aika syvällisen teoksen nimeltä Retrieving Nicaea, joka on aika, no se on syvällinen tekninen, mutta niin kuin erittäin kiinnostava monella tapaa. Niin hän on eräässä podcastissaan muotoillut tämmöisen, mitä hän kutsuu Athanasioksen eksistentiaaliteologiaksi, millä hän niin kuin tarkoittaa sitä, että jos me niin kuin ajatellaan nyt vaikka niin kuin Nikean uskon tunnustusta ja kolminaisuusoppia tämmöisenä niin kuin, vähän niin kuin jonkinlaisena filosofisena pelinä, jonka pointsi on se, että miten me voidaan sanoa, että 1 on 3 ja 3 on 1, ilman että me sorrutaan jonkinlaiseen hölynpölyyn. Ja mitä ihmettä nämä luonto ja persoonat ja mikä niiden suhde on. Että jos tämä on ikään kuin se koko homman keskus, niin me ymmärretään niin kuin täysin väärin, mistä tässä koko projektissa on kyse. Ja Anatolios ja sitten muun muassa John Behr, joka on toinen merkittävä nykypatristikko, sanoo aika lailla saman asian. Ja sanoo, että tämä tämmöinen niin kuin filosofinen peli niin on jotakin, mikä tulee aivan niin kuin viimeisenä.
siinä niin kuin alkuperäisessä järjestyksessä, mutta meillä on kiusaus ikään kuin mennä siihen niin kuin lopputulokseen ensin ja alkaa miettiä sitä, että onko tässä niin kuin jotain niin kuin järkeä. Että miten 1 voi olla 3, 3 voi olla 1. Se on ihan kiinnostava ja hauska peli ja sitä pitääkin pelata, mutta jos se irrotetaan siitä niin kuin laajemmasta kehyksestä, niin silloin se niin kuin luonne ymmärretään täysin väärin. Ja nyt se syvällisempi konteksti, mihin sitten tämä kolminaisuusoppi liittyy, niin siellä on hirveä määrä erilaisia asioita. Siellä on niin kuin oppi luomisesta, oppi Jumalan olemuksesta, oppi uskon luonteesta, oppi uskonnollisen kielen luonteesta, oppi järjen asemasta, filosofian ja teologian suhteesta, oppi ehtoollisesta kasteesta, eskatologiasta, siitä, mistä vanhurskauttamisessa ja pelastuksessa on kyse. Eli nämä kaikki on siellä niin kuin ensin. Ja kun ne on niin kuin paikallaan, niin sitten se kolminaisuus on jotakin semmoista, mikä sitten vähän niin kuin pulpahtaa sitten sen niin kuin järjestelmän tuloksena ulos. Ja niin kuin tämä Anatolios, tosiaan niin kuin Thomistic Institute pitää semmoista aika kiinnostavaa podcast-opetussarjaa, niin siellä on ihan noin kuukausi sitten tuli tämä Anatolioksen hieno lyhyt esitelmä tästä teemasta, jossa hän pyrkii niin kuin selittämään sitä, että mikä tämä niin kuin Athanasioksen teologian idea on ja miten se olisi niin kuin ymmärrettävä myös niin kuin meidän ajassa. Eli ihmisen lähtökohta on olemattomuus tai ei-mikyys, eli meistä voidaan sanoa jokaisesta, että oli aika, jolloin meitä ei ollut. Eli me ollaan joskus oltu ei mitään, mutta meidät on kutsuttu olemaan. Mutta jos me seurataan meidän luonnollista tietä, niin me palataan takaisin siihen ei-mikyyteen, eli me kuollaan, me lakataan olemasta. Eli kerran on hetki, jolloin meitä ei enää ole. Ja tämä on tämmöinen niin kuin perustavaa laatua oleva inhimillisen elämän fakta, jota me ei niin kuin päästä pakoon. No nyt sitten, ja tämän niin kuin tajuaa pakanat yhtä lailla kuin kristityt, että tähän ei tarvita mitään niin kuin erityistä niin kuin teologista niin kuin valaisua. No nyt sitten se, missä niin kuin kristillinen teologia ja sitten kiinnostavalla tavalla myös tämä kreikkalainen filosofia esittää tämmöisen niin kuin tietynlaisen väliintulon, on se, että ei ihmisen tämä telos eli päämäärä olekaan niin kuin palata siihen tyhjyyteen, vaan niin kuin kulkea kohti tätä niin kuin jumalallista täyteyttä. Mutta niin kauan kuin ihminen on tässä synninalaisessa maailmassa, niin ihminen lähtee sieltä tyhjyydestä ja uhkaa palata takaisin sinne tyhjyyteen. Mutta nyt tämä niin kuin teologinen ymmärrys maailmasta on se, että että ihminen uhkaa palata sinne tyhjyyteen, niin se on synnin seurasta. Siellä on niin kuin osa tätä alkuperäistä tarkoitusta. Eli ihmisen tarkoitus on niin kuin kulkea kohti Jumalaa. No nyt kaikki valinnat, mitä ihminen tekee tässä ajassa, niin joko vie ihmistä kohti sitä ei-mikyyttä tai kohti sitä jumalallista täyteyttä. Ja tämä on sitten se, mitä niin kuin kilvoitus on. No nyt se, mitä sitten tämä logos tekee, on se, että ensinnäkin se logos ilmaisee tämän jumalallisen täyteyden itsessään. Eli se tekee mahdolliseksi sen, että nyt Jumalasta voidaan puhua, käyttäen inhimillisiä sanoja. Sitten tämä samainen logos omaksuu osakseen, ottaa niin kuin itsensä tämän ihmisyyden, joka on tässä niin kuin tämmöisessä ei-mikyyden kierteessä. Ja hän alistuu vapaaehtoisesti kärsimykseen, kuolemaan. Ja koska hänessä itsessään on tämä täyteys, niin se ei-mikyys niin kun tulee tehtyä tyhjäksi tässä Kristuksen persoonassa. Eli se tyhjyys tulee täytetyksi. Ja sitä tarkoittaa, että se kuolema tulee voitetuksi. Ja tämä kaikki sitten tehdään näkyväksi esimerkiksi ehtoollisessa. Eli se, mitä ehtoollisessa tapahtuu, on se, että siinä niin kuin manifestoituu tämä logoksen alkuperäinen liike. Eli vapaaehtoinen itsensä antaminen uhriksi toisten puolesta,
yhteisön perustaminen, joka kutsutaan sitten tähän Kristuksen jäljittelyyn. Ja tämä on niin kuin se tausta, jossa niin kuin keskeisenä kysymyksenä sitten on muun muassa juuri se, että no kuinka me ylipäätään voidaan puhua tällaisista asioista. Ja Athanasioksen mukaan ilman juuri tätä niin kuin Nikean vaikka homoousios-lausetta, niin se järjestelmä niin kuin sortuu tämmöiseen niin kuin sisäiseen ristiriitaan, joka kaataa sen koko systeemin. Tämä on viimeinen asia, minkä mä sanon vielä niin kuin tähän nyt liittyen. Eli Gregorius Nyssalainen, joka oli sitten toinen merkittävä kirkkoisä, joka myös sitten keskusteli sitten tämän niin kuin arialaisen liikkeen kanssa, niin erityisesti Nyssalainen oli kiinnostunut juuri tästä niin kuin, teologisesta tietoteoriasta, eli sitä, että mitä on ymmärtäminen ja asioiden käsittäminen ja miten me voidaan puhua erilaisista asioista. Nyt tämä Eunomios sanoi, että niin kuin Jumala voidaan käsittää yhden käsitteen avulla, ja se oli nimenomaan tämä syntymätön, eli agennetos. Ja tähän yhteen käsitteeseen, yhteen sanaan tiivistyy koko jumalallinen olemus. No, Gregorius sanoi, että tämä ei kuulosta nyt kauhean hyvältä, että Jumala on kyllä käsittämätön, mutta hän on silti tunnettavissa. Ja mitä tämä niin kuin tarkoittaa, missä tämä ero kulkee, on se, että Gregorius sanoi, että niin kuin Eunomius ymmärtää ymmärtämisen luonteen täysin väärin. Eli Eunomius taas nojaa tämmöiseen kreikkalaiseen filosofiaan, jossa yhtenä tällaisena niin kuin perustavana tietoteoreettisena käsitteenä oli tämmöinen niin kuin katalepsis, eli tämmöinen niin kuin, yhtäkkinen niin kuin oivaltaminen. Eli jos jokin asia ilmenee sulle, vaikka niin kuin toi raeruohopurkki tuossa, kun sä näet sen, niin sulla tapahtuu tämmöinen katalepsissa, niin kun sä ymmärrät, että no siinä on nyt rairuohoa, tai mikä tahansa asia, joka ilmenee sulle erittäin vahvasti. Tai jos sä niin kuin ymmärrät jonkin vaikka niin kuin laskutoimituksen tai jonkun muun hankalan asian, että sulla tapahtuu tämmöinen niin kuin valaistuminen. Ja tämä oli tämmöinen niin kuin stoalaisen filosofian peruskäsite. Mutta toi Gregorius sanoi, että joo, okei, kyllähän tällaista niin kuin on, mutta ei niin kuin kaikkea ymmärtämistä voi niin kuin, käsittää tällaisen, niin kuin, että ei meidän niin kuin kaikki tieto ole tämmöistä niin kuin jatkuvaa niin kuin aha-elämysten ketjua, vaan päinvastoin meidän tieto on usein tämmöistä hiljalleen etenevää, progressiivista jonkin asian lähestymistä. Eli vähän saman tapaan, että jos sä kävelet kukkulalle, niin sä vähitellen alat nähdä sitä, että mitä siellä kukkulan takana on, mutta se maisema paljastuu niin kuin tosi hitaasti, ja sitten kun sä oot siellä kukkulan päällä, niin sitten sä näet, mitä siellä on. Mutta sitä niin kuin, ei ole niin kuin mitään yhtä erityistä kohtaa, missä se paljastuu, se maisema. Se paljastuu niin kuin hiljaa ja vähitellen. Ja nyt tämä niin kuin Eunomiuksen malli, jossa niin kuin yhtäältä niin kuin tämä Jumalan olemus tiivistetään yhteen käsitteeseen ja sen niin kuin hoksaamiseen, niin tähän Gregorius sanoi, että ei asiat niin kuin toimi näin. Eli päinvastoin Jumalasta voidaan käyttää useita erilaisia käsitteitä, ja tämä oli tällainen nimenomaan tähän niin kuin arialaisten raamatun tulkintaan liittyvä kysymys. Eli siellä niin kuin ajateltiin, että ainoastaan tämä yhtä käsitettä voidaan käyttää Jumalasta, ja sitten jos siellä on muita käsitteitä, niin ne ei voi viitata siihen Jumalaan, vaan ne viittaa sitten johonkin niin kuin muualle. Ja Gregorius sanoi, että nämä jumalalliset nimet ei redusoidu, eli palaudu vain tähän yhteen, vaan ne voi niin kuin kertoa Jumalasta tiettyjä erilaisia asioita. Kun siellä on tämmöisiä niin kuin jumalallisia termejä, kuin vaikka kuva, säteily, kirkkaus, voima, kunnia, niin nämä kaikki avaa vähän niin kuin tietynlaisen erilaisen ikkunan siihen samaan niin kuin Jumalan olemukseen. Ja ne ei niin kuin sulje toisiaan pois.
Eli ne kaikki, niin kuin monta sanaa voi viitata yhteen ja samaan kohteeseen. Ja tämä jo itsessään avaa sitten tämän niin kuin mahdollisuuden tälle niin kuin trinitaariselle puhetavalla. Että jos me puhutaan Isästä, Pojasta ja Pyhästä Hengestä, niin me puhutaan silti aina siitä niin kuin samasta Jumalasta. Mutta eunomius ja ariolaiset ei voi hyväksyä tätä, koska niiden käsitys kielen toiminnasta on erilainen. No sitten Gregorius johdattelee tämän eunomiuksen sitten tämmöiseen dilemmaan. Eli eunomiuksen mukaan Jumala on yhtäältä kaiken kielen yläpuolella, mutta silti hänestä voi puhua tietyllä tavalla. No Gregorius ajattelee, että mitä ihmettä, että etkö sä niin kuin huomaa, mitä sä sanot. Eli sä teet juuri tämmöisen niin kuin performatiivisen ristiriidan. Eli eunomius näyttää vaativan kieleltä ja myös ihmisymmärrykseltä mahdottomia, ja jopa niin kuin ristiriitaisia asioita. Että niin kuin jumalainen olemus voitaisiin ymmärtää, mutta samaan aikaan kielletään se, että sitä ei oikeastaan voi ymmärtää. Tai siitä voidaan puhua vain yhden käsitteen avulla, mutta samalla kielletään, että edes niin kuin poika ei, niin kuin luoduista ensimmäinen ei ymmärrä sitä niin kuin absoluuttista prinsiippiä. Niin Gregorius ihmettelee, että tämähän on niin kuin käsittämätöntä hölynpölyä. Eli eihän tämä niin kuin voi mennä näin. Ja tuossa mä niin kuin kysyn vähän, että onko eunomius fundamentalisti, koska niin kuin monien näiden ariolaisten ajattelu näyttää olevan semmoista aika niin kuin, semmoista niin kuin pilkuviilaamista ja semmoista niin kuin vähän niin kuin tietyssä mielessä, sanotaan, en tarkoita niin kuin sanoa loukkaavasti, mutta vähän niin kuin ikään kuin autistisesti keskitytään joihinkin tiettyihin niin kuin yksityiskohtiin ja sitten ei oikein niin kuin päästä ja jäädään niin kuin jumiin sitten joihinkin tällaisiin. Niin tässä niin kuin näyttää olevan ehkä vähän niin kuin tällaista. Ja kun taas sitten nämä niin kuin nikealaiset näyttää olevan aika tällaisia kokonaisvaltaisia, avoimia ja niin kuin suhtautuu tietysti mielessä aika niin kuin väljästi sitten tämmöiseen niin kuin ymmärtämisen ja puhumisen tapoihin, joka on tietysti mielessä niin kuin välttämätöntä sille, että tämmöinen niin kuin, no ehkä tämä on tämmöinen niin kuin molempiin suuntiin liikkuva asia, että trinitaarinen ajattelu mahdollistaa sen tietynlaisen väljyyden, mutta samaten niin kuin sitä trinitaarista ajattelua ei voida omaksua, ellei sitten niin kuin omaksuta tämmöistä niin kuin tietynlaista tapaa ymmärtää se, että mistä puheessa on kyse. Eli meidän puhehan on aina tämmöistä niin kuin osittaista, pirstaleista, eli me ei koskaan onnistuta viittaamaan mihinkään kohteeseen, edes raeruohoon täydellisesti, vaan me voidaan aina, niin kuin ne viestit voi sotkeutua, niitä voidaan ymmärtää väärin, mutta me silti kumminkin aika onnistuneesti voidaan puhua ja viestiä niin kuin keskenämme. No, nyt sitten summaan näin, että mitä virkaa tällä kolminaisuusopilla ja juuri vaikka tällä Nikean muotoilulla nyt oikeastaan on. Eli jos halutaan välttää se keskustelu siitä, että kyse on tämmöisestä niin kuin erikoisesta niin kuin metafyysisestä pelistä, että kuinka yksi voi olla kolme ja kolme voi olla yksi, niin mikä se niin kuin käytännön hyöty tai käytännön käyttöfunktio tällä kolminaisuusopilla on? No ensinnäkin se summaa tämän kaanonin draaman eli pelastuskertomuksen keskeisen sisällön. Eli se, mitä kolminaisuuden persona tekee pelastushistoriasta alkaen ensimmäisestä Mooseksen kirjasta sinne ilmestyskirjaan. Se identifioi Jumalan, eli se niin kuin sanoo, että kun Jumalasta puhutaan, niin kenestä puhutaan. Eli puhutaan Isästä ja Pojasta, Pyhästä Hengestä ja samalla kerrotaan myös se, että kuinka Jumala toimii. Eli millainen Jumala on. Eli se niin kuin mahdollistaa juuri tämän Jumalapuheen. Eli koska siinä puhutaan niin kuin Jumalan historiassa tapahtuneista teoista. Ja ne historiassa tapahtuneet teot on oikeasti sellaisia, jotka ilmoittaa Jumalan juuri sen takia, että poika on samaa olemusta kuin isä. No sitten se ohjaa muita oppeja,
koskevaa reflektiota, eli mä viittasin Nystalaisen kautta jo tuossa ehtoolliseen, eli se mitä ehtoollisessa tapahtuu, niin jos sitä ei niin kuin kytketä tähän kolminaisuusopilliseen kehykseen, niin ehtoollinen niin kuin muuttuu niin kuin käsittämättömäksi. Sama pätee kasteeseen ja myös kirkko-oppiin ja moniin muihinkin oppeihin. No sitten se kertoo jotakin siitä, mikä on ontologisesti perustavinta todellisuudessa, eli persoonien välinen rakkaus ja harmonia. Eli jos niin kuin lähdetään menemään, niin kuin katsomaan sitä, että mikä on niin kuin kaikkein perustavin, niin kuin ensimmäinen asia, mikä on olemassa, niin nyt tässä kreikkalaisessa mallissa niin se olisi tämä niin kuin ylpeä ja mykkä absoluutti, joka on niin kuin staattinen ja niin kuin itseriittoinen olemus, joka ei niin kuin tarvitse maailmaa eikä ole kiinnostunut siitä. Mutta nyt tässä kolminaisessa mallissa lähdetään, että nyt jos siinä kielletään tämä areiolainen periaate, että oli aika, jolloin poikaa ei ollut, niin ei ollut semmoista aikaa, jolloin Jumala ei ollut Isä, Poika ja Pyhä Henki. Eli tämmöinen niin kuin kolmen erillisen persoonan välinen niin kuin harmonia. Ja tästä on sitten, voidaan johtaa niin kuin monia muita sitten niin kuin ajatuksia, että no mitä tämä niin kuin tarkoittaa. Ja tällähän on sitten niin kuin maailmankatsomuksen niin kuin perusteita koskevia ilmeisiä seurauksia. Ja tämä oli myös sellainen teema, mistä sitten niin kuin monet kreikkalaiset filosofit sitten keskusteli, koska sitten osa ajatteli näin, että ei tämä tämmöinen niin kuin staattinen kuvaus todellisuuden perimmäistä ruonteesta hyvä, että ehkä kaikki onkin tämmöistä, että kaikki on vain alituista muutosta ja niin kuin kahnausta ja sotaa kaikkia vastaan, ei mikään ei ole pysyvää, vaan kaikki on tämmöistä alituista niin kuin muutoksen tilassa. Niin tämä kolminaisuusoppi niin kuin hylkää nämä molemmat selitysmallit. Ne sanoo, että ei, että se on niin kuin pysyvä, mutta se on niin kuin harmoninen ja se on persoonallinen. No sitten se myös kertoo jotakin Jumalan pelastuksen ja todellisuuden suhteesta. Eli maailma ei ole itsessään jumalallinen, mutta se on myöskään täysin paha. Eli maailmaa ei voida hyljätä tämmöisenä jonkinlaisena niin kuin murheen laaksona, missä ei ole niin kuin mitään hyvää eikä mitään niin kuin ilon tai niin kuin rakkauden niin kuin arvoista, vaan päinvastoin maailma on, niin kuin, vaikka se on lähtenyt tyhjyydestä ja se uhkaa palata siihen tyhjyyteen, niin se kumminkin Kristuksen persoonassa niin kuin sidotaan nyt siihen niin kuin liikkeeseen kohti tätä niin kuin jumalallista täyteyttä, joka itsessään niin kuin korottaa sitten myös niin kuin langenneen maailman arvon. Mutta tällaisia asioita, eli se, että mitä kolminaisuusoppi tekee. Ja nyt arvon dosentit voi kertoa sitten se, että missä tämä meni pieleen.